Moro! Mä oon Korpelan Mikko ja tämä on Crazy Town. Me täällä Crazy Townilla halutaan tukea meidän jäseniä kasvamaan, verkostoitumaan ja ideoimaan uusia palveluita. Me tarjotaankin erilaisia koulutus- ja kiihdyttämöohjelmia, ideakilpailuja ja työpajoja. Esimerkiksi meidän muutaman kerran vuodessa starttaava Finest Love. Finest Love on suunnattu kasvuhaluisille yrityksille, jotka hakee suuntaa uuden tuotteen, palvelun tai liiketoiminnan kasvun kautta. Kerron erittäin mielelläni lisää meidän kasvupalveluista. Olethan yhteydessä matalalla kynnyksellä.